Eli 5 laukauksen Bill-trilli. 5 laukausta 7 metrin etäisyydeltä SRA-taulun A-osuma-alueeseen. Lähtöase varmistettua piippu 45 asteen kulmassa. Normaalisti Bill-trillissä ammutaan 6 laukausta, mutta ei millään saa tungettua tähän Ukko-Pekkaan sellaista määrää. Eli lähdetään 5. Aika 7.64. Katsotaan osumat. 1, 2, 3, 4, 5. Kokeillaan se nyt. Pikkusen kiihdytetään tahtia. Tässäkin olisi vähän varaa nopeuttaa. Eli 5 laukauksen Bill-trilli. Ase alkaa kuumeta kyllä aika kivasti, että tämän jälkeen mä luultavasti pidän pienen paussin, että vähän jäähtyy. No niin, aika 5.95. Sitten katsotaan noi osumat, miltä näyttää. Ja pari lipäsi heti tonne. Mä luulen, että jätetään tähän ja annetaan aseen vähän jäähtyä. Ja ensi kerralla sitten vähän enemmän.